Moi. Moi. Kiitos. Mä oon Emilia Pikkarainen, kilpauimari Vantaalta. Mä oon aloittanut uinnin siinä kouluiässä. Mä oon käynyt 2 olympialaiset. Mä pääsin ensimmäisiin olympialaisiin 15-vuotiaana Pekingiin. Ja mä oon tehnyt uran aikana lähes 30 Suomen ennätystä henkilökohtaista. Plus sit viesti ennätykset. Ja sit mun paras sijoitus kansainvälisesti on Euroopan mestaruuskisoissa 4. Ja mun päälaji on perhosuinti ja sit mä oon myös uinut sekauintia. Koko ajan harjoitellaan tähtäimenä ne Rion olympialaiset ja sit tietenkin mulla on pienempiä arvokisoja ennen sitä. Ja kun treenimäärät on niin suuria, niin ei millään palaudu, jos ei tarpeeksi nuku ja lepää. Että se on yksi suuri osa mun arkea. Mun unimäärä riippuu vähän tietenkin rasituksesta. Et silloin kun lähestytään kisaa, niin mulla on yleensä liikaa energiaa ja sitten ei välttämättä niin paljon osaa nukuttua. Mutta silloin kun rasitus on kovimmillaan, niin mun yöunet on 9-10 tuntia. Ja sitten treenien 2 treenin välissä mä otan yleensä vielä päiväunet. Että se sitten helpottaa ja antaa lisää energiaa iltatreeniin. Että saa pienen nollauksen keskellä päivää. Mulla ei oo itellä ollut sellaisia varsinaisia ongelmia unen kanssa, mutta on kiva kuulla vinkkejä, miten sä pystyt vielä paremmin palautumaan ja lepäämään, että sitten harjoitus ja kilpailu ja kaikki muukin sujuu helpommin. Terve! No miten suimarilla menee? Ihan hyvin, kiitos. Nähdä. Kiva nähdä taas. No niin. Ootko nyt aamutreenien jäljiltä? Joo, just tulin hallilta. No niin, onko loppuveryttelytkin tehty? Joo, on vähän. Nyt tarvii päiväunet. No niin. Päiväunethan on ihan mielettömän tärkeä asia sen takia, että sä saisit tavallaan nollattua tämän aamutreenin jäljet sun vartalossa, palautuisit siihen niin kuin iltatreenejä tai iltapäivätreenejä varten kokonaan, jotta sä saisit tavallaan sen ylikuntavaiheen niin kuin vältettyä, jolloin sä pääset koko ajan joka treenin ottaa niin kuin oikeasti korkoa tilille. Mä ajattelinkin kysyä tässä, että minkä mittainen päivä olisi tarpeellinen urheilijalle. No 2 niin, päivää. No. 2 kertaa päivässä treenaavalle urheilijalle. Tämä on yksilökohtaisesti ja vaikuttaa tietysti, kuinka isot ne kovat treenit on ja mitä muuta täällä on jäänyt korvien väliin. niin, se vaikuttaa siihen, että onko se 45 minuuttia tunti vai jopa 1,5 tuntia. Ja sit kun sä oot kokonaan palauduttua, niin se näkee, että sun syke on hyvin matala. No niin, potat rotse pois, katsotaan vähän millaiset jälkiverryttelyt on onnistunut vai onnistunut kollenkaan. Että mene siihen ensin selälleen. Niin. Kyllä täällä pikkasen täällä näkyy täällä niin kuin yläselässä ne olevan niin kuin jännittynyt aluetta. Täältä ei ole kuona-aineet oikein kunnolla lähtenyt pois vielä. Sulle on ihan kunnolla pyöräyttänyt sitten. Tavallaan noin vartti siitä, kun se tavallaan huippusuoritus on pois, niin kun vähän verryttelisit lisää ja painisit ne kaikki kuona-aineet, jotka vielä jälkilämmössä tavallaan kehittyy sinne niin liikkeelle, niin saisit noin yläselän kohdat selkeästi auki. Sitten sun täytyisi vähän sitä nukkuma-asentoa siellä kotona kyllä korjata. Että tässä niin kuin näkyy sellainen niin kuin kierteinen, kun uinti on kuitenkin niin hyvä liikuntalaji, että se on oikealta ja vasemmalta etu- ja takapuolelta suurin piirtein yhtä tasaisesti kuormittavaa. Mutta nämä nukkumaasennot ei olekaan. Käänny sitten kyljelleen. Niin, tämähän on mun tyypillinen lempiasento. Tämän vasemman puolen lihakset on lyhyempiä tästä vyötäröltä kuin ton oikein. Ja sen takia sen näkyy tavallaan se hassu nukkumaasento. Ja sen takia tämä pitäisi saada kompensoitua sitten sillä hyvällä jälkiverryttelyllä ja sillä, että nukkuisi myöskin oikealla kyljellä välillä. Sitten semmoinen juttu, mikä pitäisi varmaan ottaa huomioon, että sitten kun ollaankin kisamatkalla. Joo, mä ajattelinkin kysyä, että mikä olisi helpoin tapa siirtyä eri aikavyöhykkeeseen ja tottua siihen aikaeroon. Eli tämä aikaerohan menee niin, että näin nuorilla kuin sä oot, niin sä pystyt 1 tunnin päivässä siirtämään aikaa. Ja varsinkin se on länteenpäin helpompaa, koska sä menet niin kuin myöhempään nukkumaan, mutta jos sä menet itäänpäin, niin sun on, se päiväkin voi olla vähän lyhyt. Niin jos ajattelet, että sulla on vaikka jossain Pekingissä, jossa on niin kuin 6 tuntia aikaero, niin sun pitäisi lähteä sinne vähintään 7 päivää aikaisemmin, että sulla olisi 6 ehjää yötä siellä.
Tai sitten on joku semmoinen, jossa se päätapahtuma onkin hirveän lyhyt kesto, niin sinne mennään ja tullaan, niin silloin sä pidätkin tämän Suomen ajan koko ajan. Eli nyt jos ajatellaan, että mennään itään päin, niin se tarkoittaa sitä, että sä joudut täällä viikkoa aikaisemmin ruveta heräämään aikaisemmin ja aikaisemmin ja aikaisemmin, jotta sä siirrät sen rytmin jo täällä Suomessa etukäteen, jotta sä olisit siellä idässä sitten ihan huippuvireessä. Mites päiväunet silloin, kannattaako niitä? Päiväunilla tasoitetaan univaje. Heräämisaika pitäisi olla aina samaan aikaan. Ja sitten jos on niin, että menee illalla hirveän myöhään, niin otetaan ne sitten päiväunilla takaisin. Jos on normaali kokoinen yö eikä mitään niin kuin kauheasti fyysistä treeniä, niin älä silloin ota päiväunia, koska sitten ne vaikuttaa sun seuraavan yön uniin. Et sä oot jo valmiiksi, niin kun ei ole tarvetta siihen palautumiseen. Miten mä pystyisin helpottaa aamuheräämistä, kun mä oon tosi aamuuninen? Valoherättimellä. Hommaat semmoisen herätyskellon, jossa tavallaan joka matkii auringon nousua. Se ei ole piip, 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 vaikka tulee, vaan sieltä tulee sellainen pikkasesti sarasteesti nousee valoteho koko ajan ylöspäin, niin se ei ole semmoinen niin kuin nuija bank. Okay. No sitten toinen juttu on se, että sit jos sä edelleen niin kuin et meinaa millään herää, niin kyllä korvavalot on ihan siis pettämätä juttu. Et kehon sisällä on noin 30 erilaista vuorokausrytmiä, jotka täytyy saada heräämään niin kuin yhtä aikaa. Ja korvavalot herättää semmoisetkin, jotka ei ole niin kuin kuuloon tai aivotoimintaan tai liiketoimintaan niin kuin sidonnaisia juttuja. Näillä saadaan myöskin rytmejä, vuorokausirytmiä korjattua. Niin sä läytät nää heti, kun sä heräät korviin, niin saat paljon paremmin tehot irti. Ja sun motoriikka toimii hirveän paljon paremmin, kun sä oot kokonaan hereillä, eikä vain osa rytmeistä. Kiitos Vesa paljon näistä vinkkeistä, että aina löytyy jotain uutta juttua, vaikka ollaankin vuosien saatossa paljon juteltu näistä asioista. No niin, ei muuta kuin tsemppiä. Kiitos. No niin, hyvä ja hyviä tuloksia. Kiitos. No niin, moi moi. Moi. No Vesan kanssa käytiin vähän justiin korjattavia asioita läpi, että suurin muutos nyt ehkä mitä pitää toteuttaa, niin on toi asento, että sitä pitäisi saada vähän suoremmaksi.